Joo, tässä taas. Venäjällä sanotaan, että nämä koronakuolemat on alkanut ylikuormittaa hyvin vahvasti jo eri alueiden niin kuin sairaanhoito. Ja täytyy muistaa, Venäjällä pääalueet pidetään jossain määrin ok, niin kuin Pietarin ja Moskovan alueet, koska ne on sen hallinnon voimakeskittymiä. Jos ne voidaan pitää kaikki ok, syrjäseudulla tapahtumat, no, ne voidaan jättää huomioimatta tai antaa itseään kehittää sitä, koska ne ei välttämättä suoraan uhkaa hallinnonvaltaa, ainakin jos sensuuri ja propaganda toimii ok. Tässä on nyt hieman tullut uusia uutisia, tosin CNN väittää, no, suhtaudutkaa aina tietyllä tavalla epäluulolla, mutta tässä tapauksessa alan kyllä vähän uskoa, että tässä CNN:n saamat videot kertoo vähän, no, karuvaa kieltä niin kuin Venäjän koronatilanteesta, että jotkut osastot on täysin ruuhkautuneet ja vainajia on pinottu toisten päälle, niin kuin suoraan sanottuna. Eli terveydenhuolto on täysin ylikuormittunut ja ei pysty enää hoitamaan asioita. Niin joutuu vaan, no, leikkaamaan kulmia tässä tapauksessa. Ja tässä tapauksessa niin kuin väittämät, ketkä voidaan pelastaa, ketkä ei. Joidenkin mukaan on ollut ihan sellaisia, että jo, mitäs täällä joku karumpi tapaus, jota kuvailee, että eräässä videossa, niin kuin, että lainaan, kiihtyneessä mielentilassa oleva ambulanssin työntekijä pyytää sairaalahenkilökunnalta, että he ottaisivat 90-vuotiaan koronapotilaan osastolle. Että se ei halua viedä sitä kotiin kuolemaan, että miksi joudu annelmaan teitä ottamaan potilaan vastaan. Niin kuin, että tämä on aika karua sinänsä. Ja varmasti henkisesti aikamoinen koettelemus tälle ihmiselle, eikä se nyt varmaan parantanut. Ja en mä nyt usko, että kaikilla kunnioitut 90-vuotias, jos saat koronaa ja näyttää ikävältä eikä sairaala ota vastaan, niin mahdollisuus selvitä ei ole kovin hyvä. Ja tästähän on hieman puhetta, että ne ambulanssit joutuu menemään useisiin sairaaloihin, että ne pystyisi ottamaan vastaan, ja osa ei pysty. Ja siitähän sitten tulee ongelma. Ja täällähän Venäjä käyttää kuulemma erilaista tilastointia koronakuolemissa sinänsä, että ei nyt ole mikään yllätys. Saa nähdä, kauan se Venäjä pystyy tätä pitämään yllä. Jotkut sanoo, että jo nyt Putin on niin kuin heikentynyt, jotkut väittää, että dementtiä tai jotain muuta vastaavaa tullut, että se luopuisi jo ensi vuoden aikana. Tiedä häntä, miten se pitää paikkansa, nämä tarinat. Mutta tässä nähdään sen sivualueella tapahtuvat tilanteet. Tässäkin joitain tarinoita siitä, että mitä vaikka 500 kilometrin päässä olevassa sairaalassa Moskovasta, niin siellä tilanne on aika karua sinänsä, että niin kuin tässä, että kaikki on kuolleita vaan laitettu toisten päälle ja muita, ja potilaita ei pystytä enää kohta ottamaan kunnolla vastaan. Kauan se Venäjä voi tätä tehdä, tai hallinto? Kyllä se jonkin aikaa voi. Vai onko tämä joku sellainen, että jos se pääsee kunnolla leviämään, ennen kuin rokote, en mä tiedä, että se Sputnik-rokote ei varmaan oikein toimi. Joo. Mutta kauan se voi tätä tehdä. Valitettavasti totalitaariset diktatuurit. Ja voi pitää sitä hemmetin kauan. Muistakaa tämä. Jos se pystyy pitämään niin kuin Pietari ja Moskovan kurissa, se on suuri mahdollisuus, että se valtio, tämä diktatuuri, jatkaa. Ne syrjäiset alueet, mitä niistä? Antaa niiden siellä olevien ihmisten kärsiä ja kuolla. Ne ei uhkaa sitä valtakeskittymää. Vain ne tärkeät alueet, niin kuin sanoin, Pietarin ja Moskovan alueet. Jos siellä kansa lähtee liikkeelle, se on paha juttu. Mutta jos ei, no, sääli kansa. Se saa nyt kärsiä tästä tilanteesta ja luultavammin hallinto tulee jatkamaan. Johtajia vaan vaihdetaan. Toivon, että saataisiin joku parempi vaihto sinne, että Venäjälläkin saataisiin jonkinlainen demokraattinen tapahtuma. Mutta suhtaudu epäluulolle. Ja korona varmasti tulee pahenemaan tässä vaiheessa. Ja mä pelkään, että Venäjä on yksi paikoista, jos siellä käytetään lääkkeitä ja no, muita vastaavia enemmän tätä koronahoitoa, tulee resistenttejä tai pahimmillaan sielläkin on riski, että se mutatoituu. Se tanskalainen minkki
tärhä juttu on aika huolestuttava. Toimiiko rokotteet, joita tehdään? Näihin ei tietoa. Ja Venäjällä on muitakin tauteja ja ongelmia. Nekin voi mutatoitua. Eli tämä on aika karmea tilanne sille kansalle. Mutta eliitti, no, se tekee kaikkensa pysyäkseen vallassa. Ja me luultavasti nähdään vähän lisää, mitä kaikkea se eliitti tekee siellä, että se pysyy vallassa. Tässä kaikki. Jatko.